Menos kauppaa. Saatte nyt tän kauppamontaas. Oh shit. Nokosia. Älkää please velkä mun varpaita. No niin, nyt jatkuu kauppamontaasi. Kertokaa mitä videoita haluaisitte nähdä. Haluaisitte nähdä tämmösiä vlogeja vai niinku ihan videovlogeja vai minkälaisia te haluaisitte nähdä. Kun tää on niinku kauppamontake. Mä oon kaupalla. Mä näytän mitä mä ostin. Menen mun kaverin kanssa, menkää seuraa TikTokissa. Mä laitan tähän nytten sen nimen, mä muistan siellä nytten, niin käykää seuraa sitä TikTokissa. Se on just aloittanut ja vähän samanlainen kuin mä. Mä aloitin jo talvella, mutta mun vanha kanava poistettiin, kun se oli Pillin kanava. Me hypittiin silloilta, me käydään nokkoseen. Mut joo, kauppamontake. On täällä vaan ihana aurinko ja ihanat pilvet ja ihana päivä tänään. En kyllä vasta tänään aika myöhään ulos, että mä oon vasta heräillyt. Tää niinku noussut syö ruuan just, niin tänään meni aikaisin myöhäiseksi. Vittu. Kato, siellä on pienä. Näis pistää. Tuolla asuu joku, en tiedä kuka. Mut joo, nyt lähtee teleportaatio. Kaupalla. Teemu, me ollaan kaupalla. Käng. Tässä on mun kaveri. Käng. Nyt mennään ostaa karkki. Hei.